Joo, tässä taas. No, tässä on hieman juttua ollut siitä, miten talibanien edustajat on saapunut Norjaan. Mä ajattelin, että tässä on pikku uutinen se, että ne tuli Suomen koneella, niin kuin tällainen Suomen lippu on sinänsä. Ja tästähän on vähän kerrottu, ja no, Jetlitte, niin kuin tällainen yhtiö kertoi, että ei ole kommentoitu mitenkään. Eli tämähän on aika mielenkiintoinen tilanne. Mutta kumminkin, talibanit neuvottelee Norjassa. 3 päivän neuvottelut sinänsä, ehkä tämä on kohta päättymässä sinänsä. Tällainen Taliban lähetystö on ensimmäinen, joka vieraili Euroopassa sinänsä sen jälkeen, kun valtaa oli saatu Afganistanissa viime vuonna. Eli tässä niin kuin yritetään keskustella sinänsä, että mitä tulee tapahtumaan. Maanantaina tässä nyt on Yhdysvaltain, Ranskan, Britannian, Saksan, Italian ja EUn edustajien kanssa neuvotellaan ja tiistaina sitten valtuuskunnan ja Norjan viranomaiset väliset keskustelut. Tässä on, no, Afganistanin tilanne. Siellä on nälänhätä ja humanitaarinen katastrofi tulossa sinänsä. Ja Afganistan tajuaa siellä, tai no, Taliban tajuaa, että niin, jos mä haluan hallita, niin mun täytyisi tehdä jotain, että tämä kansalla olisi jonkinlainen mahdollisuus, eli ne ei kuole nälkään. Eli niiden tarvii ainakin jotain tehdä, ainakin esittää tehdä. Tehän se ensimmäinen kerta, kun kansa on kuollut nälkää hallinnon, no, pysyessä vallassa. No, ja tässä tietysti kaikki sanoo, että tässä ei ole, keskustelut ei ole merkki Taliban-hallinnon tunnustamisesta. Tätä perustellaan, Norjan ulkoministeri perustelee tätä keskustelua humanitaarisella asioilla sinänsä, vaikka mielenosoituksia olla, että ei Talibanille ja afganilaisten elämällä ole väliä. Mä pohdin, että tässä ihmiset on edelleen tietyllä tavalla kuplassa. Ne ei halua myöntää sitä, että Taliban voittaa. Sillä on kannatusta. Mäkin on, uutisissa on aina välillä tietynlaisia otsikoita ja artikkeleita siitä, miten jotkut karmeita tarinoita, mitä jotkut, jotka on aiemmin Afganistanissa elänyt, että niin kuin naispoliiseja tai muita vastaavia, jotka on yrittänyt ihmisoikeuksia ja muita ajaa eteenpäin, että miten ne on nyt joutunut maan alle, miten heitä metsästetään, surmataan ja ynnä muita vastaavia. Karmeita tarinoita. Mutta ne on ne vähemmistö. Enemmistö Afganistanissa ihmisistä, ne kannattaa Taliban. Tai ainakin sietää sitä, voisi sanoa. 90% yli haluaa sarjalakia maahan. Eli naisille ei äänioikeutetta ynnä muita vastaavia, jos haluaa. Puhumattakaan seksuaalivähemmistöt, ne voi heittää katolta alas. Tai sitten tehdä jotain muuta epämiellyttävää. Iranissahan ne hirtetään. No, suomalainen nostokurkki vai mikä se nyt oli, tai niitä muita vastaavia. Tässä nyt jo on tapahtumassa jotain. Afganistanissa Talibanin pitäisi antaa epäonnistua. Se tulee olemaan karmeita. Ihmisiä tulee kuolemaan ja muita. Taliban valtas maan. Mutta se huomaa, että niin, miten mä nyt saan tämän maan menestymään? Kaikki ihmiset, joilla on taitoja, niin kuin insinöörit, teknikot, lääkärit ynnä muut, ne lähtee pois. Ei ne halua elää tuollaisessa maailmassa. Niin niillä on vaihtoehtoja. Heidän taitonsa ja kykynsä on haluttuja. Ne on spesialisteja, joita tarvitaan niin kuin nykyaikaisen yhteiskunnan ylläpitoon. Taliban ei pysty niitä pitämään. Tai no, kyllä se yrittää väkisin tai muita vastaan. Mutta se huomaa, että ne häipyy sinänsä. Ja sitten kun tällaiset spesialistit häipyy, no, siinä vaiheessa maa on vähän huonolla tolalla. Ja tätä halutaan nyt välttää sinänsä. Ihan, no, tietyllä ihan moraalista syystä, että hei, että me ei haluta, että ihmiset kuolee nälkään. Mutta missä vaiheessa se tulee niin kuin oikeasti? Hallinto, joka on tuhonnut maan niin kuin kyvyn niin kuin pitää tällaisia ihmisiä ynnä muita vastaan, eikö tämä vapaa liikkuvuus? Sen täytyy saada opetus, että niin, jos mä käyttäydyn näin, niin kaikki ihmiset, jotka pitää nykyaikaista yhteiskuntaa yllä, lähtee. Ne haluaa elää siellä pronssikaudella. Ne kuvittelee, että se toimii vähän niin kuin Saudi-Arabiassa ja muita vastaavaa. Tosin niillä ei ole öljyä, tosin Afganistanilla on huumekauppa ja laittomat kaivannaiset kai. Tosin kuka haluaa sinne kaivamaan. Ja huumeethan on paholaisen tarjous. Saat rahaa. Mutta sä näet, kun ympärilläs kaikista tulee huumeaddikteja. 10% kansasta on, joka inhoaa sitä tilannetta tässä vaiheessa. Eli onko tämä myötätuntoa sinänsä?
perhe, joka pahoinpitelee, hakkaa ja surmaa lapsiaan tai muita vastaavaa, tai kansansa sinänsä. Nyt se pyytää rahaa, että se voisi ruokkia kaikki sinänsä, kun se oli ajanut ensin ne kaikki pois sinänsä. Autetaanko tällaista? No, kyllä sitä varmaan yritetään arvoa auttaa. Mutta tässä vaaditaan kai, että ihmisoikeuksia ja muita. Mutta mitä jos Taliban ei taipu niin? Mitä jos Taliban pitää niistä arvoistaan ja periaatteistaan lujemmin kiinni? Ja sanoo, että me ollaan valmis tappamaan kansaa. Kaikki ne vähemmistöt, seksuaalivähemmistöt ja muut naisista ja no, kaikista muistakin sinänsä. Me ollaan valmis tappamaan, kiduttamaan ja no, pahoinpitelemään ynnä muita vastaamaan ja ajamaan sen maan alas. Se on meidän arvot ja periaatteet. Ellette anna meille ruokaa ja muuta, jota me jaamme tai muuta vastaavasti. Tietysti vain omille tukijoille ja muille vastaaville. No, annetaan neuvotella ja katsotaan, miten käy tässä vaiheessa. Afganistanissa Taliban on se varsinainen hallinto tällä hetkellä. Antaa hallita maata. Nyt testataan, minkälaiset arvot ja periaatteet heillä on ja minkälaiset arvot ja periaatteet on länsimailla ja Afganistanin naapureilla. Onko ne valmis tukemaan tällaisia hallintoja? Katsotaan, miten neuvottelut etenee. Kukahan antaa arvoista ja periaatteistaan periksi. Tässä kaikki. Jatko.